No niin, iltaa. Mä unohdin tossa tänään palauttaa, kun mä kävin tossa niin aamulla. Lähdin 12 jälkeen, mä täysin, että mä olisin voinut tämän palauttaa kirjastoon. Tää oli hyvä leffa. Suosittelen kattoon tän Aikuisten poika. Ja tossa tein itselle yhden paukun tolla. Mä en hirveesti ota nytten, kun ei viitti olla krepudassa huomenna. Niin kyllä tää toimii, tää pommakki toimii, kun muutaman pikkupaukun voisi ottaa iltamyssyn tossa. Huomenna on sitten ulkoilu kunnossa. Tällästä ja... Miksi mulla tää naamari on? Sen takia, ette pelästyisi tätä systeemiä, niin näytetäänkö se nyt saman tien teille? Kattokaa, älkää sitten pelästykö. Mitä meni tapahtumaan? Viikset lähti ja... Parrasta ei jäänyt kuin tällainen jäljelle tähän parrasta ei jäänyt kuin tämmönen heltta tähän jäljelle. Muuten lähti parta pois. Näin se lähti. Näin se parta lähti. Ja tuntuu, että nuortui ainakin näyttää 15 kesäiseltä vähintään. Kyllä nyt on justiin täyttänyt ehkä 18, on näkö on nyt. Kyllä on nyt niin pelottavan näköinen, että meinaa jo peilistäkin itteen kun kattoo. Niin ei ole enää suojaa naamalla, kun tällainen pieni töyhtö täällä. Tää nyt vähän helpottaa. Mutta muuten on vähän semmonen, että... Voidaanko luulla 15 kesäiseksi? Joo, ei tässä sen kummempaa. Tällainen tapahtui tällä kertaa ja onneksi mulla on tällainen suoja sitten, että voin tällä sitten peittää itteni, jos on paha tilanne, niin voin peittyä tällaiseen. Ei tässä sen kummempaa, että tämmössä tällä kertaa hyvää keskiviikko yötä tai kohta yötä kaikille ja katsotaan, miten se torstai tuo tullessaan, että jos tuntuu, että on liian nuoren näköinen, niin voidaan peittyä tämmöiseen. Ja ainakin ollaan vanhempi. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Täältä. Tähän.